Joo, tässä on Danny Kavosifar. Hän on perussuomalaisten uusi ehdokas. Ensimmäisen kerran etkö oletkin Helsingiin pyrkimässä? Tervehdys, kyllä. Olen ensimmäinen kerta. Aivan, joo, hieno juttu. Haluatko kertoa itsestäsi muutamalla sanalla tähän striimille? Niin kuin moni tietää sitä, mutta kuitenkin olen Danny Kavosifar, persialainen ateisti, Iranista kotoisin ja ateisti, liian kypsäkin. 30 vuotta Suomessa asunut ja nyt on se aika. Ensimmäinen kerta tulen ehdokas kaupunkiin, ehdokas sille, että herätetään, annan viesti kansalle, ulkomaalaiselle, hallitukselle, jokaiselle, että lopettakaa tämä rasistikortin käytäminen. Että tämä maa on valitettavasti, tämä kaunis maa on turvallisesti ja kiitos hallitukselle ihan viimeisellä ekonomisesti ja pakko sanoa vaikka ikävästi, kuulostaa ikävältä moraalisesti monista asioista, ollaan konkurssissa. Tuon viesti, että tämä on hieno maa. Perussuomalaisten puolue ei ole lainkaan rasistinen puolue. Kansa on liiankin ystävällinen. Herätys. Ja minä haluaisin turvallinen Helsinki helsinkiläiselle ja joudun sanoa ehdottomasti turvallinen Suomi takaisin. Ja sitten olin eilen paneelissakin, siellä laitoin se Maria Ohisalo sisäministerille, please, näpit irti, antakaa poliisille tekemään oman tehtävänsä, rikolliset pois Helsingistä. Turvallinen koulut, mun teemassa lukee siellä, rikolliset pois maasta. Ja joka kulma, onko yö, päivää, metsästä, missä tahansa ollaan, niin kuin kaikki oli ennen hyvin. Että turvallinen takaisin. Lapset on myös sun niin kuin sydäntä lähellä, eikö näin ole? Lapset on pääasia. Lapset on tämän maan tulevaisuus. Aivan. Lapset, niin kuin me vanhemmat annetaan, niin kuin kasvatetaan vauvasta, tulee, niin kuin lapsi annetaan päiväkotiin, päiväkodissa annetaan koulun. Peruskoulusta lähtien alkaa kaikki koulukiusaamiset alkaa sieltä lähtien, mutta valitettavasti koulussa on niin löysä tilanne. Kun hyssytellään ja vähätellään, ei kukaan uskalla puuttua asioihin. Se on se asia, että lapset, totta kai, ei ole väliä, mistä maasta olet, mikä värinen olet, mihin uskot, mutta se on henkilökohtainen asia. Uskonnon ei saa sekoittaa koulutuksen ja arkielämän. Se on oman asia. Aivan, eli koulukiusaamiseen täytyy puuttua. Täytyy puuttua ja vakavasti. Aivan. Täällä on niin kuin valitettavasti syrjäytyminen on iso ongelma. Ja kotimaiset, valitettavasti kotimaiset, minä vakavasti sanon, että kaikille, että ole tekemissä oman lapsen kanssa paljon, ei vain, että menekö koulu, opiskelit hyvin ja niin päin. Katsokaa, kiusaako teitä joku, koska koulut vähättelee sitä. Aivan. Ei pidä siihen puuttua vakavasti. Aivan. Soittakaa poliisille, tehkää rikosilmoitukset, niin minäkin olen tehnyt sen. Että mun lapsi kiusattu, että hän on ET-tunnilta tulee, että hei, sinä menet helvettiin. Minkä takia? Mistä 10-vuotias lapsi oppii sitä sanoa toiselle, että sinä menet helvetti, toinen menee paratiisiin. Aivan. Täällä on vakavia ongelmia. Aivan. Mitä mieltä olet asunnottomuudesta Helsingissä? Asunto-ongelma on niin vakavasti, että ihmettelen kaupungin järjestys. Minkälaisen tilanne on. Siellä on 2 listaa. Tämä on ihan fakta. Kantasuomalaiset on kärsimässä asuntopulasta. Asuntopula on vakava asia. Eli siellä on 2 listaa. Menet sinne kantaväestö, siellä on pitkä jono. Mutta se jono ei ole ikinä loppumassa. Sitten menee joku muu tulee, minä tai joku muu maahanmuuttajana tulee, heti toinen lista tulee esille, missä päin haluaisit laittaa sormi niin kaupunkin, missä kulmassa haluat ja äkkiä saat asunto. Aivan. Tiedätkö paljonko on asunnottomia Helsingissä? Tasan tarkan numerona en tiedä. Et tiedä. En tiedä numerona, mutta aika valtavasti. Aika valtavasti. Viimeksi tiesin, että viimeinen numerot oli yli 2500. Aha.
Mutta mulla on semmoinen tieto kuin noin 1500 tällä hetkellä. Okei, mä tiesin viimeksi oli 2500. Okei, joo. Ja sitten siellä on eri vaihtoehtoja, että miksi niin kun ajettuko joku pois tai mitä tilanne on, mutta aivan ikävä. Sama kuin leipäjono. Se on sydän särkeä, kun katsot, että siellä on niin iso, pitkä leipäjono ja Suomessa. Eli hyvinvointivaltio on ohi. Aivan. On ohi. Asunto-ongelma, sitten on leipäjonossa. Kadut on turvattomuudesta, kun puhutaan. Helsingissä ryöstetään ja nuoriso kaikki. Kaikki lähtee kotikasvatuksessa ensiksi ja sitten se on niin kuin koulusta. Niin. Koulusta pitäisi olla kuri. Joo. Ja mä uskon, että vanhemmat ja viranomaiset pitäisi tehdä yhteistyötä, että pitäisi puuttua asioihin. Eli turvallisuutta on ehdottomasti parannettava. Nimenomaan parannettava ja vakavasti. Ei pitäisi sitä, niin kuin, ei saa kompromissoida, ei saa odottaa, että kyllä se paranee. Kyllä ne on lapsia, totta kai ne on lapsia. Joo. Pitäisi puuttua välittömästi, että asiat paranisi. Ja mikä on tämä sinun niin kuin tärkein näistä asioista? Sä mainitsit aika monta. Onko ne vähän tasa-arvoisia suunnilleen? Ei ole. Ei ole. Mikä on se tärkein, mitä sä ajat? Tärkein on että pitäisi olla yksi laki. Saman katon alle pitäisi olla vain yksi laki. Ensiksi pitäisi olla perustuslaki, ei mitään muuta. Mihin uskot, se on sun henkilökohtainen asia. Mutta sitten lähdetään yksi ainoa laki ja pitäisi olla kaikille sama. Mistä maasta tullut ei ole väli. Sulla lähtit sodasta, minä Iranista, Irakista, Somaliasta, Amerikasta, ei ole sitä kysymys. Kun tuli tänne, sun pakko noudattaa lakia, perustuslakia. Ja sitten ongelmat on se, että ryhmitetty jengi, katujengit on kasvanut. Nämä koululaiset, ikä on 10-12-vuotiaasta lähtien, 4-16 ja niin aikuisetkin on. Jos nyt katsotaan vaikka mun vasemmalla puolella 15 metrin matkan seisoo 5 maahanmuuttajaa. Ei ole väli, oliko Iranista, oliko mistä. Eli näihin pitäisi puuttua, pitäisi seuraa ja vakavasti. Että ongelmat on niin kuin, turvallisuus on, anteeksi mun kielikäytön kanssa, mun tämän sanon pakko sanoa, turvallisuus on raiskattu pois kokonaan. Joo. Ja sitten koulukiusaamiset on niin vaarallisesti. 8-vuotias poika hakattu kesken koulupihaa ja ei kuka puutu siihen. Jos valvojat ei pärjää, laitakaa ihmeessä pari vartija, Securitas sinne. Nostakaa, antakaa resursseja, ei tarvitse niin leikata joka puolella. Ja valitettavasti hallitus päätti elvytyspakettia hyväksytään, että annetaan Italiaa, Espanjaa, kaikki muille, että nautiskelee meidän verorahoilla. Mutta panostakaa nyt sen pikkosenkin saatte, panostakaa se Suomestakin. Täällä lopettakaa tämä leipäjonoon. Antakaa ihmisille asunto, rakennetaan asuntoja ja edelleen asuntopula on ongelma ja vakava ongelma. Aivan, kenelle rakennatte? Eli milloin avaatte seuraava kerta rajat, että toinen aalto tulee sieltä? Aivan. Siellä on valitettavasti vakavia ongelmia, vakavia asioita suunniteltu. Että niin joka kulmalla rakennetaan asuntoja. Ja mikä se idea on? Miksi ette anna ihmiselle omassa maassa olla turvassa? Eikö se on noloa meille? Ja miksi hävetetään, että nostaa Suomen lippu? Niin. Minä olen täällä Narikan torilla, seison täällä päivittäin kun pystyn ja niin kauan kun pystyn. Annan viesti ihmiselle, jaetaan flyereita, lehtiä ja niin päin. Ihmiset päivittäin tulee menettänyt oman toivonsa. Aivan. Moni sanoo, en mä äänestä enää. Mutta minä sanon, että please äänestä. Joka ääni merkitsee. Äänestä ja osoita mielen ja annetaan viesti hallitukselle, annetaan viesti jokainen puolueelle, että se riittää. Se riittää. Ja kun
veitsi tai teräase laitettu tänne, ei enää voi hengittää. Ei enää, ei voi laittaa koskaan vihreiden puolelle tekee mieli, että kaupunki laitetaan kiinni, maksullinen kulkee ja niin päin. Ei voi näin tehdä enää. Jos sinulle tekee mieli lähteä polkupyörällä tai lähteä vaikka lentävän mattolla, emme voi mennä ajan taakse, niin kuin ottaa kamelit tänne ainakin. Mutta sille ei tarvitse kiristää kansan enempää. Ei riitä. Jotain rajaa. Perussuomalaiset sanoo niin mainiosti, että jotain rajaa. Aivan. Please ihmestä, tutustukaa perussuomalaisten puolueen ja noin loistavia ehdokkaita joka puolella koko Suomessa. Tutustukaa meidän kanssa. Kysymys ei ole Danista, ei todellakaan. Minä tuon vain viesti täällä. Aivan. Että herätys, Helsinki, herätys, Suomi. Ja se on vakava ongelma. Joo. Kiitos Jani. Kerrotko vielä, mikä on sinun numero, äänestysnumero? Minun numero on 408. Mulla ei ole varaa laittaa numerot joka puolella. Joo. Tämä on minun numero. Näkeekö siellä? Joo, kyllä se näkyy, että 408 on Danin 408. Joo. Siellä on se netissä, kun menee näkee mun teemat ja mitä se tilanne on. Hienoa, joo. Sitten siellä on paljon päteviä, ihania ehdokkaita. Katsokaa, tutustukaa, mitä sopii teille, kuka niin tekee parempi. Meidän Jussi Halla-aho on meidän kuningas, niin kuin äänikuningas ja niin päin. Mä toivon, että kuka tahansa on täällä tsemppiä meille, meidän lapsen vuoksi, tulevaisuuden vuoksi. Please äänestäkää. Äläkä istu, älä ole hiljaa, älä luovuttaa. 30 vuotta mä oon Suomessa, minä en luovuttanut, älä luovuttaa sinäkin. Tämä on teidän isänmaa. Taistelkaa, ei väkivaltaisesti, tiedosti. Taistellaan, yhdessä rakennetaan ja tehdään Suomesta parempi ja turvallisempi kuin oli ennen. Joo. Selvä. Tuleeko vielä sulle jotain mieleen, miksi sinut kannattaa valita? Miksi minua kannattaa valita? Okei. Ensimmäinen asia on se, että minä uskallan puhua. Kaikki muutkin uskalla. Minua ei väli joku leima minua, että sä oot rasisti. Iloa mun puolella. Sä voit olla mitä mieltä haluat, kuka tahansa. Ja se rasistipilli minä otan pois käytöstä. Minä taistelen sen vastaan. Taistelen kouluun meidän lapsen, kun se on ihan tärkeä. Sen vastaan, että turvallisuus ja välittömästi palataan se kouluihin. Ja sitten minä voin vien siihen asti, kun pystyn, en lähte turhaan lupaan mitään. Se systeemi tällä hetkellä on puna-vihreä hallitus valitettavasti määrä. Mutta miksi ne määrää? Koska me olemme luovuttanut äänestämään. Ne määrää, koska he on kaupunginvirastossa. Ne on kouluissa opettajana tai rehtorina tai kuraattorina ja niin päin. Ne on joka ikinen virkapaikassa. Nyt tällä erällä perussuomalaiset ehdokkaat on niin valtava määrä ja me voitetaan ehdottomasti tulevaisuuden vuoksi ja lähdetään sen linjalle. Otetaan Suomi takaisin, voitetaan Suomi takaisin. Eli äänestäkää Suomi takaisin, ei välttämättä minä, mutta jos minä tulen kun valittu, sitten teen parhaani. Ja minä uskallan, eilen olin kun YouTubesta olin kirjastossa siellä paneelissa, sama juttu siellä. Sanoin mitä oli, kohtelin se ensimmäinen kerta tiedosti, mutta oppi ajan mukaan. Oppin nopeastikin, niin päin. Ja iloa olla täällä, olkaa ylpeä, nostakaa lippu korkealle, nostetaan sen yhteensä.
kiitos. Kerrotko vielä, että mitä olet tehnyt täällä tämän 30 vuoden aikana täällä Suomessa? Olen ollut koko ajan yrittäjänä. Heti kun tulin, mä olin Pizza-Hutissa töissä, olin suomen kielikurssin pari kuukautta. Rehellisesti menin vain kuukausi, kun ei ehtinyt, voimat ei riittänyt. Kurssi, sitten menee toihin ja poikki ja niin päin kaikkien. Sen takia teen edelleen virhe, kun puhun kielin kanssa. Ei ole ikinä ehtinyt mennä, käy joku kurssi ja niin päin. Mutta pärjään ja oppin. Aivan. Oppin, en ole ylpeä, oppin, voi minua korjata. Pyydän anteeksi, jos sanon jotain väärää tietysti. Joo. Ei ihmestä. Otan hetkeksi tämä, jos sopii pois. Minua moni tunne, että Itäkeskuksessa, kahvilassa ja niin päin. Aivan. Ja sille, että tehdään yhteistyötä, äänestäkää. Joka ikinen ääni merkitsee. Ei vain niin kuin, mitä minä voin tehdä. Emme voi odottaa, joku sankari tippuu taivaalta. Aivan, ei. Joo. Tehdään me, jokainen voidaan olla oma sankari. Tehdään mitä voidaan. Selvä, kiitos Danne. Kiitos paljon. Tämä on sitten nähtävissä, mä lähetän sulle linkit tästä. Kiitos ja kiitos sinulle, kun olet niin vuosia jaksanut ja tehnyt mahtavia juttuja. Joo, kiitos. Paljon kiitoksia. Kiitos Kiitos kaikille. Danne, moi moi. Kiitos, joo.